Tule mukaan maailmaan, jossa bensiini höyryää, kumi palaa ja moottori tulvovat. Kanal Plusan moottorimagasiini Oktaani tarjoaa tietoa, raportteja ja ajankohtaista asiaa maailman joka kolkalta. Kaiken kattava katsaus moottoriurheilusta. Haastatteluja ja tietopaketteja suuren luokan tapahtumista, uusintoja suorista lähetyksistä ja paljon muuta. Moottoriurheilun ystävänä saat kaiken haluamasi ja vähän enemmänkin. Moottorimagasiini Oktaani, Kanal Plusalla. Elokuvia ja urheilua kahdella uudella kanavalla. Tilaa Kanal Plus meiltä. Hyvää päivää ja tervetuloa jälleen paikalliskanavan pariin. Tänään pääsemme tutustumaan täällä Forssan seudun osuuspankissa pankin keräämään historialliseen ja harvinaislaatuiseen rahakokoelmaan, joka sai alkunsa noin 20 vuotta sitten. Tämän päivän markka näyttää tältä, mutta miltä näyttävät metalli- ja paperirahat antiikin ajoista näihin päiviin saakka? Niitä pääsemme ihailemaan tuota pikaa, mutta käydäänpä ensin kyselemässä toimitusjohtaja Seppo Jokiselta rahakokoelman synnystä. No niin, tämä kokoelma sai alkunsa noin 20 vuotta sitten. Pankilla oli tämmöinen pieni suhteellisen vaatimaton alku. Siinä oli muutamia setelirahoja, muutamia kolikoita. Se oli todella hyvin vaatimaton. Ja se oli tuossa meidän pankin alakerrassa. Se oli semmoinen pieni pankkimuseo. Ja sinne tuli kerran tämmöinen numismatiikan asiantuntija ja pyysi niin kuin nähdä näitä meidän rahoja. Hänellä oli semmoinen mielikuva, että meillä on joku parempikin kokoelma. Ja mentiin yhdessä katsomaan ja tosiaan tämä asiantuntija niin oli, voi sanoa, melkein niin kuin vihainen mulle, että kehtaa tekemään niin kuin puhua jostain tämmöistä rahakokoelmasta tämmöisillä rahoilla. Ja silloin tuli mieleen, että ehkä meillä joskus on vielä parempikin kokoelma ja nyt voidaan sanoa, että se on aika hyvä. No kaiken kaikkiaan meillä on noin 2000 rahaa ja siitä suomalaisia rahoja tai seteleitä, kumpiakin yhteensä on noin 1400 ja näitä antiikirahoja on noin 600. Ja näistä antiikirahoista tosiaan nyt tässä ensimmäisessä näyttelyssä on mukana noin 130 kappaletta parhaita. Ensinnäkin meillä on täällä on Suomen rahoista sekä setelit että kolikot. Niin näitä tietysti kumpiakin liikkuu Suomessa. Mutta sitten niin kun puhutaan tästä ihan meidän viimeisestä kokoelmasta, joka julkistettiin ihan eilen, eli näistä antiikin rahoista, niin silloin täytyy lähteä jo Suomen rajojen ulkopuolelle, että niitä ei Suomesta löydy. Ja tässä mielessä meidän tietysti on pakko käyttää asiantuntijoita. Meillä on asiantuntijana tämä numismaatikkojen liiton puheenjohtaja, maisteri Leo Ääri, niin hänen mukaansa, niin millään muulla pankilla Suomessa ei ole tämmöistä kokoelmaa. No miten sitten tulevaisuudessa, nyt mennään Eurooppaan ja tulee yhteinen raha, niin pääseekö tämä yhteinen raha myös tähän kokoelmaan? Se on mielenkiintoinen kysymys monellakin tavalla. Ensinnäkin sillä tavalla, että mitä tapahtuu näiden rahojen arvolle, siis keräilyarvolle jatkossa. Voi olla, että niiden arvo saattaa huimasti nousta jopa tässä vaiheessa. Mutta toisaalta tietenkin kukaan meistä ei tiedä, että mitä jatkossa tapahtuu muuten tälle yhteiselle rahalle ja mistä sitä tehdään. Että tässä sodan aikana tehtiin rahoja jopa paperista ja nyt paljon puhutaan näistä ekoasioista, niin se seuraava materiaali voi tietysti olla ihan mitä vaan. Tässä vieressäni on numismaatikkojen liiton puheenjohtaja Leo Ääri. Mitä numismaatikot oikein ovat ja mitä he oikein tekevät? No numismaatikot keräilevät ja tutkivat numismaattisia kohteita. Ja numismaattiset kohteet taas ovat lähinnä maksuvälineitä, ennen muuta vanhoja rahoja. Nykyään numismaatikan piiriin lasketaan kuuluvaksi kyllä myöskin esimerkiksi mitalitaide, mutta ennen muuta se on rahojen historiaa, näin voidaan sanoa. Kun puhutaan rahojen historiasta, niin koska raha sitten on keksitty? No,
leimattu raha otettiin ensimmäisenä käyttöön vähässä Aasiassa Lyydian kuningaskunnassa noin vuonna 600-650 ennen Kristusta. Ja sieltä se sitten levisi vähitellen koko Välimeren alueelle kreikkalaisen kulttuurin piiriin. Kuinka tavallista tämmöinen harrastus on Suomessa, tämmöinen numismaattinen harrastus? No, Numismaatikkoliittoon kuuluu tällä hetkellä noin 2000 jäsentä, jotka sitten kuuluvat 21 jäsenyhdistyksen eri puolilla Suomea. No, mikä tästä kokoelmasta tekee ainutlaatuisen Suomessa? No, tämä on erittäin mielenkiintoinen sen tähden, että tämä nyt kertoo tämän rahan historian ihan sieltä alusta alkaen, ja ennen muuta se kertoo sitten myöskin sen, minkälaisia maksuvälineitä Suomessa on käytetty eri aikoina, ihan sieltä Ruotsin vallan ajalta lähtien nykypäiviin asti. Nämä rahathan kertovat myös Suomen historiasta ja eri tilanteista. Millä tavoin? No, kyllä kaikenlaiset historian vaiheet heijastuvat rahoissa hyvin selkeästi. Tietysti poliittiset olosuhteet, hallitsijan kuvat ja niin edespäin, ne oli aina rahoissa sitten lukuun ottamatta sitten Venäjän vallan aikaa. Se on merkille pantavaa, että Venäjän tsaarin suurjuhlinnan kuva ei koskaan ollut Suomen rahoissa. Mutta yleensä se poliittiset olosuhteet, niin ne heijastuivat rahojen ulkonäössä hyvin selkeästi. Ja tietysti sitten talouselämän vaihtelut, milloin talouselämä sujui hyvin, niin silloin oli varaa tehdä jopa kultarahoja. Esimerkiksi 40-luvulla taas, kun oli vaikea ja oli pula metalleista, niin rahat tehtiin jopa raudasta. Ja jopa voitaisiin sanoa sellainenkin erikoisuus, että ensimmäisen maailmansodan aiheuttama pula-aika oli seurauksena siihen, että entiset hopeiset rahat, 25 ja 50 pennin rahat sekä markan ja markan rahat tehtiinkin yhtäkkiä paperista, koska paperihan on huomattavasti halvempaa kuin hopea. No, tässä kokoelmassa on myös paperirahoja. Kumpi tässä nyt on suurimmassa osassa, paperi vai metalliraha? No, metallirahat on hyvin kattava kokoelma. Voidaan sanoa, että siinä on käytössä katson kaikki Suomessa virallisesti käyttöön otetut metallirahat. Täydellistä setelikokoelmaahan nyt ei missään olekaan, mutta setelirahakokoelma on erittäin hieno, kattava myöskin. Tässä kokoelmassa on muutamia helmiä myös. Mitä ne ovat esimerkiksi, jos lähdetään tuolta alkuajoista? No, yleensä kun on tällainen näyttely, kysytään mikä on vanhin raha, ja kyllä vanhin raha tässä näyttelyssä on nyt maailman ensimmäinen raha. Se on yksi kolmasosa stateeri, kultaraha, joka on siis tehty siellä Lyydian kuningaskunnassa vähässä Aasiassa. Sen ikä voi olla jopa 600, siis se on mahdollisesti tehty jo vuonna 650 ennen Kristusta. Tarkkaa lyöntiaikaa ei pystyä sanomaan, mutta joka tapauksessa se on ennen Kroisoksen aikaa tehty. Kroisoshan oli Lyydian kuninkaana 500-luvun puolivälissä, tämä rikkauksistaan kuuluisa kuningas. Kun rahasta puhutaan ja Kroisoksesta, niin herää tietenkin kysymys, että mikä on sitten arvokkain raha tässä kokoelmassa? No, se on sitten vähän monimutkaisempi kysymys. Jo en ole sitä ajatellut, mutta tässä nyt on tietysti useita tällaisia rahoja, joiden hinta tuolla numismaattisilla markkinoilla on kymmeniä tuhansia vähintään. Että se on vähän, en ole tullut ajatelleeksi, että mikä nyt se ykkönen varsinaisesti olisi tässä. Kun puhutaan Suomen historiasta, niin mikä tässä näyttelyssä on sitten harvinaislaatuisia rahoja Suomen historian kannalta? Niin, tietysti. Nämä ensimmäiset rahat, mehän saimme oman rahan vuonna 1860, ja Suomen ensimmäinen raha, se oli siis markan seteliraha. Ja sitten siitä eteenpäin tämä koko markan historia. Siellä on sitten harvinaisuuksia,
joukossa esimerkiksi 40 markan setelirahaa vuodelta 1862 ja sitten päälle painettu 5000 markan raha vuodelta 1939 ja monia tällaisia mielenkiintoisia kohteita sieltä löytyy kyllä. Ihmiset ovat myös voineet tuoda omia rahojaan tänne arvioitavaksi. Onko löytynyt harvinaisuuksia niiden joukosta? No ei mitään superharvinaisuuksia tällä kertaa valitettavasti, mutta monia mielenkiintoisia rahoja sinänsä. Että kyllä se on mukava nähdä, että ihmisillä on yllättävän paljon myöskin tämmöistä vanhaa rahaa kotonaan. Tule mukaan maailmaan, jossa bensiini höyryää, kumi palaa ja moottorit ulvovat. Kanal Plusan moottorimagasiini Oktaani tarjoaa tietoa, raportteja ja ajankohtaista asiaa maailman joka kolkalta. Kaiken kattava katsaus moottoriurheilusta. Haastatteluja ja tietopaketteja suuren luokan tapahtumista, uusintoja suorista lähetyksistä ja paljon muuta. Moottoriurheilun ystävänä saat kaiken haluamasi ja vähän enemmänkin. Moottorimagasiini Oktaani, Kanal Plusalla. Elokuvia ja urheilua kahdella uudella kanavalla. Tilaa Kanal Plus meiltä.